Tässä se olisi nyt vähän suorempaan tunkattu. Tämä purjevene. Ja tässä on masto. Ja sitten tuo, mikä se tulee siihen poikittain. Tämä on varmaan yläpää ja siinä menee harvukset. Tai mikä niiden oikea nimi on. Mulla on vielä vähän hukassa nämä kaikki termit. Täällä on tämmöiset kiristimet täällä päissä ja tämähän se on se alapää, mikä tuonne tulee. Tää pitäisi vähän puhistaa. Mutta kyllä tuo tappikin on, että tässä minun mielestä sitten tänne tuohon niinkö passata. Siinä on tuommoiset kolot. Mistä se näkyisi paremmin. Tuohon niin. Siihen se pitäisi tuo mennä ja ei tässä minusta on niin ongelmaa. Tuli tässä vastaan semmosia pieniä teknisiä murheita. Tässä on tää puu tässä vieressä ja se oli painanut tuohon tuommoisen reijän, mutta kyllä mä uskoisin, että tuo vielä voi korjata ja tuo ei ole niinkö siinä missä se vesiraja on. En mä tiedä mennäänkö näin kallella, en mä ainakaan uskalla nun kallella mennä, että vesi tuohon tulisi. Mutta tuommoinen mitä mä sitä löysin, että pistää vähän miettimään, että mitä tämän kanssa tekee. Ja sitten mulla on yksi asia, mistä pitäisi kysyä neuvoa. Sillä lailla, että kun tuollahan on tuo köli. Mä en vielä kokonaan näe, se vähän tulee tuolta ulos. Se liikkuu tuonne ylöspäin ja onko se sitten naru tuolla päässä vai miten se meneekö? Tuolla sisällä sitten miten mä saan näkyä? Yhdellä kädellä pitää tätä ja kiipiä ja tuolla on vettä vielä vähän sen niin se peilaa. Niin tuollahan sisällä varmaan on se köli. Ja tuosta lähtee tuommoinen putki ja mä en tiedä näkyykö tuolta niin hankala kameran, no melkein paremmin kuin ilman, niin nousee putki ylös ja se varmaan tulee tähän näin ja tässä on tämmönen naru. Se pitäisi tästä tieten, näkyykö se ohikuva, niin tässä on tää naru, niin pitäisi varmaan nousta se, mutta tää on vähän niin haurasta, että en mä uskalla repiä ja se varmaan lukitaan sitten tuohon. Onko se tällainen, että mä en tästä tiedä. Että tuollako se niinku lasketaan ja nostetaan. Tuollakin on vielä pikkusen vettä ja tuolla on monta reikäkö siellä jo vettä. Tuolla oli varmaan 10 senttiä, mutta mä lappasin ne pois. Mutta tämmönen tämä on ja sitten niin sehän mulla oli vielä ongelman, että miten mä saisin tämän sinne vetteen. Tuon piti rappusekin hakea tuohon, että pääsi tuonne kyytiin. Niin käynpä katsomassa sitä mitä mä suunnittelin kuljetuskalustoksi, mutta sinne tuli pieniä haasteita, kun mä vähän mittoin sitä. Mä kävin
tämä hakke vähän lähemmäs. Tämmönen. Mä tulin niin lähelle, että eihän tästä näe. Niin. Tuommoinen kuormaaja. Tuossa on se Intikka, millä mä vähän lumihommia tekin, mutta tuommoinen kuormaaja homma, niin tässä jos katsotaan, niin sillähän nostaa tuolta suoralta varrelta, niin oikein näe tästä kuvasta, niin 410 kiloa, mutta siinä ei ole tuota kouraa tuon kuvan mukaan. Ja sitten ei tiedä, että tuon vanha kampe, niin onko siinä kaikki kotona ja se rattori hydrauliikalla, niin miten jaksaa pumpata, mutta mä kuvittelin sitä, että tähän väliin, jos sen köli sais. Mutta se voi olla pari senttiä pitempi mitä tuo väli, niin eihän se onnistu tonne tiputtaa sitä. Ja sitten jos on tuossa päällä, se ehkä näiden rautojen väliin niin menisi, mutta jos se tuossa päällä on, niin se on melko korkealla. Että millä mä saan sen nostettua tuon. Ja muutenkin, että kun mä mittoin, jos se köli olisi tuossa välissä, niin se keula tai perä, niin se tulisi aika lailla tänne pankkojen kohdalle. Niin mä en saa tuota kuormaajaa mihinkään järkevästi mihinkään sivuun, koska se on taas sitten tältä kohdalta niin leviä, että se ei mahu näiden pankkojen väliin. Mutta pankot pitäisi ottaa pois. No miten mäkö se on tuossa nuija pankot pois, niin uskallaan sillä ajella. En mitenkään varmaan. Sehän kaatuu siitä. Miten se saa tuettua? Tietenkin tässä ruveta askartelleen tuohon joku tuet ja tolpat ja sitten miten se nosto tapahtuu. Jos ajatellaan, että tämä oli joku 89 senttiä, mitähän tämä oli tuolta renkaasta. Tähän sitten se 0,5 metrin syväys. Niin sehän on jossakin 1,30 senttiä. Munhan pitäisi ajaa melko syvälle sinne vetteen, että mä saisin sen veneen kellumaan ja saisin ilmaan. Että se pitäisi olla melkein 1,5 metriä vettä. Ja miten se sitten, tässä on tämmöiset renkaat ja tuo runko on varmaan ontto. Niin se on hitsattu varmaan joka päästä umpeen. Niin miten se sitten pysyy pystyssä sillä, että se ei kaavu? Kuormaaja, jos pitää olla jollakin reunalla, niin se kyllä painaa sinne reunalle niin paljon, että ei tää pysy siellä veessä varmaan, jos se niin syvälle ajetaan, niin pystys. Siellä ei tarvitse olla pikkuinen kivi siellä, niin sehän kaatuu koko systeemi sinne, että ei tää tainnut onnistuakaan tämä muu homman, että miten mä tätä suunnittelin sinne vetteen saa. Että siihenkin kaipasin vinkkejä. No, nettiä kaiveli vähän sen, niin pitäisi olla semmonen peräkärry, traileri, veneen kuljetuksen ja sitten niin siinäkö tuolla on tuo köli, niin sehän ei onnistu niin normaalisti ajaa sinne kyytiin. Tuohan keulaa sinne saa, mutta tuohan pitäisi olla keskeltä auki se vene. Tai se kärry. Että menisi tuo köli sinne väliin. Eihän tuo leviä ole, mutta mä en ole löytänyt semmoista. Mutta nettiä kaivellessani löysin semmoisen idean, että oli siihen reunarullien paikalle laitettu autorenkaat. Niin se nousee niin paljon, että tuo köli mahtuisi menee siihen niinkö rungon päälle. Mutta sekin on aika korkea kuljetus, mutta on se matalempi kuin tuo traktorin kärry. Mutta pitää sekin sitten saada henkilöautolla melko syvälle. Mutta siihen pitäisi varmaan saada
jatkoaisaa tehtyä. Menee tää melko vaikeaksi. Onko teillä vinkkejä tähän ja mitä tästä vielä kannattaisi niin tarkistaa, että tuleeko tästä hommasta mitään? Kyllä nämä näyttää olevan kiinni tässä ja mä vähän sitä koputtelinkin, niin mä en tiedä, miten sitä pitäisi koputella näitä, niin samalla lailla kopisi joka paikasta. Tässä missä on vahavikkeet, se on vähän erilainen, että ei niin hyvin tässä. Se istuosa menee tässä vesirajan kohdalla, tuo erilainen mitä täällä. Täällä on ontoman kuulonen täällä. Mutta en mä löytänyt tuo yhden reijän tuosta ylhäältä, mutta en tiedä sitten tuo perään, että sillä kolossa ei ollut vettä, kun muualla on niin, että onko siellä sitten reikää. Katsotaanpa sitä vielä. Täällä missään, kun mä katson, että tässä on vähän ottanut johonkin osumaan. Että onko täällä missään sitten reikääkö? Kerran täällä ei ollut vettä. Olettaisin, että tuollakin olisi ollut vettä, jos on pitää. Tuo mua vähän askarruttaa, mutta eiköhän tuo jollakin saisi tuonkin paikattua, mutta tähän pitäisi hommata moottoria, sitten kärryjä. Siihen pitäisi tehdä kärryn muutoksen, ettei onnistu niinku vuokrata semmoista. Ja purjet, mä 2 purjetta löysin ja että yksi kaveri sitten sanoi, että se on ne olisi aivan ok. Mutta tässä jollakin kiinnostaa tämmönen projekti, niin tässä olisi tämmönen aihia, että saa laittaa ostotarjouksia. Ja vinkkejä, että vähän rupeaa mietityttää, että jaksanko mä ruveta tähän. Laittakaapa kommentteja ja että mitä tämän kanssa kannattaa tehdä. Ja tietenkin jos olisi niin paljon seuraajia ja tykkääjiä ja sillä lailla, että YouTubesta saisi rahaa tämmöiseen harrastukseen, niin sehän olisi aivan eri asia, mutta ei noilla määrillä mitä mun on, niin on mitään haaveitakaan, että sieltä tulisi jo verran rahaa, että tämmöisen saisi vesille. Mutta tämmöistä tänään nyt täältä. Niin mä taidan lähteä tässä kotiin suihkuja sauna. Moro!